Tervetuloa Poikkeusajan podcastiin. Mun nimi on Lotta Backlund ja joka maanantai ja torstai mä soittelen eri puolille Suomea kuullakseni, miltä poikkeusaika näyttää eri suomalaisten silmin. Mä haluan kuulla, millaisia vaikutuksia poikkeusajalla on ihmisten arkeen sekä löytää yhdessä uusia ideoita niistä selviämiseen. Tässä podcastissa mä keskustelen eri aloilla työskentelevien ihmisten kanssa ja jokaiseen lähetykseen kutsutaan mukaan myös päättäjä valottamaan asiaa vähän heidän näkökulmastaan. Aihe, toiveita ja vierasvinkkejä otetaan myös mielellään vastaan. Niitä ja kaikkia muitakin selviytymisniksejä kanssa suomalaisille voi jakaa vaikka kokoomuksen Facebook-sivuilla tai somessa hashtagillä poikkeusajan podcast. Kaikki nämä haastattelut tehdään tietysti etänä, jotta kaikki pysyy terveinä. Viime päivien suurin logistinen operaatio Suomessa on tietysti ollut Uudenmaan eristäminen muusta Suomesta. Uudenmaan maakunnan tulo- ja menoväylille on rakennettu tiesulkuja ja niitä vartioi poliisi apunaan varusmiehet. Mulla on vieraana ylikomissaario Jussi Päivänsalo Länsi-Uudenmaan poliisilaitokselta. Missä sä Jussi tällä hetkellä oot? Joo, tervehdys vaan. Mä oon tässä työpisteelläni Espoon pääpoliisiasemalla Kilossa. No mä oon kysynyt kaikilta, että minkälaisen positiivisen yllätyksen sä oot löytänyt tästä poikkeusajasta? No, jos tästä positiivista hakee, niin ehkä jos miettii näitä arkisia työtehtäviä, niin sieltä on ehkä karsiutunut semmoista tietynlaista sälää pois, jota ilman jopa pärjää. Johtuuko se siitä, että rosmot on kiltimpiä vai siitä, että nyt on pitänyt vain keskittyä muihin asioihin? No, mä luulen, että rosmot on rosvoja poikkeusoloissakin, mutta ehkä tämä niin kuin, omat niin kuin prioriteetit on nyt sitten niissä niin kuin oikeassa todellisissa poliisiasioissa. Jotenkin näin mä tämän positiivisuuden tähän niin kuin hakea. No, tämä päätös Uudenmaan sulkemisesta tehtiin eduskunnassa perjantaina ja se tuli voimaan todella nopeasti. Miten tämän operaation käynnistäminen sujui? No, valmistautuminen ja suunnittelu aloitettiin tietysti heti, kun se oli mahdollista, ja kyllä tämä käynnistyi ihan suunnitelmien mukaan. Ja tässä vaiheessa vaikuttaa siltä, että ihan kohtalaisen hyvin tässä on pärjätty. Onko mitään tällaista koskaan, onko sun työuran aikana tarvinnut tehdä mitään tällaista koskaan ennen? Ei, kyllähän tämä on poikkeuksellista niin tietysti poliisin näkökulmasta kuin kansalaistenkin näkökulmasta, eli ei mitään näin massiivista ollut tietenkään. Mutta jos miettii tätä poliisin sulkuoperaatiota ja tekemistä tuolla tien päällä, niin se ei sinällään noin niin kuin toiminnallisesti niin poikkea hirveästi jostain suuremmasta liikenneratsiasta, rattijuopumusratsiasta, että perustekemisen malli on samanlainen, mutta nämä mittasuhteet on nyt sitten aivan erilaiset. No, oletko sä itse ollut passissa siellä tiesuluilla? Mä oon käynyt tässä useammankin kerran paikan päällä tapaamassa joukkoja ja antamassa medialle kommentteja ja tämän tyyppistä. Kyllä siellä on ihan tuolla rajalla käyty useampankin kertaan. No, eilen poliisi varoitti uutisissa, että tänään aamulla tulee olemaan ruuhkaa. Millainen tilanne siellä oli aamulla? No, se oli odotettavissa, että kun maanantaiaamut tulee ja työmatkaliikenne joka tapauksessa vilkastuu, niin oli ihan odotettavissa, että tästä liikennettä on enemmän. Tietyillä pisteillä sitä on jonoksasti ollut ja toisilla pisteillä sitten sujunut vähän jouhevammin, mutta tämä yleiskuva on kuitenkin ihan kohtuullinen. No, lehdessä ja uutisissa sanottiin, että tietenkin ne, joilla on tavallaan työsyy ja lupalappu jotenkin työn puolesta mennä siitä rajan yli, ja sitten on muutamia muita syitä. Ja sitten oli jotenkin, että jos on tarpeeksi hyvä syy, niin sitten saa ylittää. Niin kuka sen sitten päättää tällaisissa epämääräisissä tapauksissa? Onko se poliisimies tai nainen siellä itse? Joo, no, lähtökohta on siis se, että Uudenmaan raja on suljettu ja liikenne on niin kuin estetty molempiin suuntiin, tai vähintään sitä on niin kuin rajoitettu voimakkaasti. Se on niin kuin lähtökohta ja sitten on tiettyjä niin kuin poikkeustapauksia, jolloin tämä liikenne on sallittu.
ne on sitten työntekoon tai elinkeinonharjoittamiseen liittyviä asioita muun muassa, ja näihin kaikkiin poikkeusperusteisiin liittyy aina välttämättömyys. Eli tämä varmasti käyttämisen tarpeeksi hyvä syy, niin se on tässä tilanteessa nimenomaan tämä välttämätön syy. Eli vapaa-ajan liikkuminen on kielletty, se on ihan yksiselitteistä, ja sitten kun liittyy näihin tiettyihin poikkeusperusteisiin, niin sitten arvioidaan tätä välttämättömyyttä, ja pollari sitten tuolla tien päällä viime kädessä arvioi tilannetta. Onko siellä ollut vaikeita tilanteita? No voisi sanoa, että on ollut erilaisia tilanteita, että toki se on ihan ymmärrettävää, että näitä niin kun selityksiä on paljon ja variaatioita on paljon, että me pyritään tukeutumaan tähän niin peruslinjaan, niin minkä äsken tuossa totesin, että raja on kiinni, ellei ole selkeitä hyviä poikkeusperusteita ja sitten joihin liittyy tämä välttämättömyyden vaatimus. Kyllä näistä on selvitty. Miten ihmiset on ottanut nämä rajoitukset vastaan? Et millainen tunnelma siellä on? Onko siellä joku alkanut rähisee kovasti vai onko tavallaan kaikki sitten ikään kuin ottanut sen päätöksen sitten ihan kiltisti ja tehnyt uukkaria ja lähtenyt pois? Joo, tässä on ihmiset suhtautuu niin kuin todella, todella hyvin, että tätä yhteistä isoa perusviestiä on noudatettu hyvin, eli viestiä siitä, että nyt on syytä pysyä kotona. Ihmiset on niin kuin hyvin ymmärtäväisiä kaiken kaikkiaan, ja on siellä poliisille tarjottu teetä ja pullaa tuolla tarkastuspisteellä, että kyllä se niin kuin kertoo siitä, että kyllä tässä niin kuin yhteisellä asialla ollaan. No entä, onko siellä ollut tällaisia katastrofituristeja, jotka on ihan vaan tullut sille niin kuin sunnuntai-ajelulle katsomaan, että millainen tilanne siellä on ja niin kuin vähän kokeilemaan, että pääsisikö? On näitä ollut ja sitä tietysti paheksutaan ja tällaiset käännytetään nopeasti pois ja tällainen touhu pitää kyllä lopettaa viimeistään tässä vaiheessa. Että se kasaa sitä poliisin työtaakkaa tuolla rajalla ja hankaloittaa kaiken kaikkiaan tätä kokonaisuutta ja on kyllä edesvastuutonta touhua. Eli kyllä tässä jokaisen kansalaisen oma niin kuin vastuu korostuu ja sitä ei oikeastaan voi niin kuin liikaa korostaa tässä tilanteessa. No jos nyt sitten kuitenkin on ihan oikealla asialla, niin miten sinne tarkastukseen kannattaa varautua, että jos nyt vaikka esimerkiksi just työn takia pitäisi lähteä, niin mitä pitää olla? Pitääkö olla niin kuin henkkarit tai joku kuponki pomolta vai millä se menee se prosessi siellä? No mitä selkeämpiä dokumentteja pystyy esittämään, niin sitä nopeammin se tarkastustilanne on ohi. Eli ilman muuta, jos on hyvä kirjallista dokumenttia ja vaikka henkilöpaperit siihen kylkeen, niin se itse asiassa tarkastustilanne niin on silloin paljon nopeampi ja se vähentää ruuhkaantumista ja niin kuin helpottaa kaikkien työtä. No millaista on ollut teidän työt nyt, siis sun työt ja sitten kaikkien muidenkin poliisien? Pitääkö teidän tehdä tosi paljon ylitöitä ja onko teidän työn luonne muuttunut nyt tämän poikkeusajan aikana? Joo, kyllä. Täällä on ollut niin kuin merkittävä voimaponnistus koko poliisin henkilöstön näkökulmasta. Ja tietysti me ollaan rakennettu tilanneorganisaatio tähän, joka tätä johtaa. Helsingin poliisilaitos johtaa toimintaa ja Itä-Uudenmaan poliisilaitos ja Länsi-Uudenmaan poliisilaitos on sitten keskeisiä toimijoita omalla alueella. Mutta tämän lisäksi niin tässä on niin kuin 6 eri poliisilaitoksen henkilöstöresursseista kysymys. Tässä on Hämeen poliisilaitos, Lounais-Suomen poliisilaitos ja Kaakkois-Suomen poliisilaitos myös mukana vahvasti. Eli kyllä tämä yhteinen voimanponnistus on ja kannattaa tietysti se tiedostaa, että tämä elämä jatkuu koko ajan täällä Uudenmaan rajojen sisäpuolella niin kuin ulkopuolella ja tämä päivittäinen poliisityö pitää tässä ohessa hoitaa koko ajan. Eli hälytystehtävät pitää hoitaa ja rikokset pitää tutkia ja se sitten tarkoittaa ehkä jossain määrin priorisointia näiden tehtävien osalta, mutta merkittävä panostus. Uutisissa kuitenkin kerrottiin, että hyvä uutinen oli se, että asuntomurrot näyttäisi olevan vähentymään päin, koska ihmiset on kotona ja on hirveän vaikea mennä murtautumaan melkein mihinkään. Niin sehän on tietysti tämmöinen niin kuin hopeareunus. No tämä vaikuttaa varmaan moneenkin asiaan, tämä poikkeustila. Ja olet nostanut tilastoa, että pystyisi sen tarkemmin tuohon kantaa ottamaan, mutta mä voin vielä tuon resurssiasian sen verran lisätä, että poliisin osalta kysymys on kovista satsauksista, niin meillä on kuitenkin puolustusvoimat sitten tässä tukena omalla panoksellaan liikenteen ohjaustehtävissä ja huolto- ja tukitehtävissä, että
erittäin hyvää yhteistyötä puolustusvoimien ja poliisin välillä. Sitä mä oon miettinyt, että poliisihan ei voi itse päättää. Jos se joudut nujakoimaan jonkun rosvon kanssa, niin eihän siinä voi mitään turvaväliä pitää. Niin pelot poliisei töissä, ei, mä en tarkoita muuten, mutta nyt niin kuin yleisesti tämän koronan takia. No, tämä on hyvä kysymys ja hirveän tärkeä kysymys, tämä suojausasia kaiken kaikkiaan. Ja poliisi on tukeutunut tässä terveysviranomaisiin ja heidän antamiin ohjeisiin. Ja etäisyyden pitäminen on tietysti se ensiarvoisen tärkeä asia, sikäli mikäli se on mahdollista. Ja kyllä jopa näissä rajatarkastustilanteissa niin pystytään tämä etäisyys jossain määrin ottamaan huomioon. Käsihygienia yhtenä ja sitten tarvittaessa suojavälineiden käyttö. No, mulla on vielä viimeinen kysymys. Mä oon lukenut somessa, on pieni osa suomalaisista, jotka kertoilee, miten ne aikoo nyt sitten kiertää näitä sulkuja, koska heillä on kaikennäköisiä nokkelia suunnitelmia. Mikäs olisi poliisin neuvoja viesti heille? No, mä sanoisin tuohon ihan yksiselitteisesti näin, että riippumatta siitä, onko siellä poliisin kiinteätä rajatarkastuspistettä, niin jos raja ylitetään ilman hyväksyttävää syytä ja poikkeusperustetta, niin kysymyksessä on rikos. Eli sitten tulee poliisit perään. On valmiuslain rikkomista ja sitä on nyt syytä kaiken tahon välttää. Hyvä. Tämä on meidän kaikkien viesti nyt kaikille, jotka yrittää sieltä jostakin jotakin metsäteitä livistää johonkin välttämättömälle Hämeenlinnan reissullensa. Hei, kiitoksia erittäin paljon Jussi Päivänsalo. Mä päästän sut takaisin sinne johonkin tienposkeen nyt katselemaan niitä autoja ja pysäyttelemään sinne tiesuluille sitä. Ja toivotan sulle hyvää jatkoa ja voimia. Kiitos kovasti ja mukavaa jatkoa myös teille sinne. Moi. Kiitos paljon. Moikka. Mun toinen vieras tänään on Paula Risikko. Paula Risikko on kokoomuksen kansanedustaja, mutta hänellä on myös monen vuoden kokemus ministerinä. Paula, mä aina aloitan kysymällä, että missä sä tällä hetkellä oot? No, nyt mä oon täällä Seinäjoella ja mä oon koko ajan yhteyksissä kyllä tuonne eduskuntaan, mutta siellä on toivottu, että ollaan vähän vuoroitellen, niin nyt mä oon sitten täällä ja huomenna sitten taas sinne eduskuntaan. No, minkä positiivisen yllätyksen sä oot löytänyt tästä poikkeusajasta? No, kyllähän tämä varmasti ihmisiä on lähentänyt. Tämä lähentää ihmisiä ja sitten jokainen vähän rupeaa miettimään myös omaa elämänsä, että sitä niin kuin varmasti pitää. Monestihan me, kun me tässä kiireessä touhataan ja tehdään, niin pakkaa olla, että sitä se oma olemassaolo ja oma terveys on niin itsestäänselvyys, mutta nyt varmasti jokainen miettii sitä, että ei se niin itsestäänselvyys ole, että kaikkea näitä tulee. Et silloin jo aikoinansa, kun olin siinä sikainfluenssan vastuuministerinä, hoitelin sitä 2009-2010, niin silloin jo sanoin, että ei tämä niin kuin mikään viimeinen virus ole, että silloin oli sikainfluenssa, niin mä tapasin sanoa, että vielä nähdään kärmestä ja kiraffia, että ja nyt sitten tuli korona ja siitä meni 10 vuotta. Sä tosiaan toimit peruspalveluministerinä silloin sikainfluenssan aikaan, eli sulla on siis nyt kehen tahansa verrattuna todella paljon kokemusta kaikenlaisista kriiseistä. Ja vaikka sikainfluenssa oli tätä koronaepidemiaa lievempi, niin siitä varmaan opittiin tosi paljon silloin aikoinaan. Mitä siitä opittiin? No, kyllä siitä opittiin tosi paljon, että silloin aikoinansa, kun 2009 se sieltä alkaisi kuulua Meksikosta vähän samalla lailla kuin nyt alkaisi kuulua tuolta Kiinasta, niin Meksikosta alkaisi kuulua siinä alkuvuodesta tai siinä maalis-huhtikuussa, että, ja erityisesti huhtikuussa alkaisi kuulua, että nyt siellä on niin kuin jotain erikoista ja erikoista influenssaa. Ja sitten siinä loppupuolella huhtikuuta Maailman terveysjärjestö antoi jo hälytyksen, ja siinä vaiheessa meillä oikeastansa niin kuin Suomessa oli jo koneet käynnissä, koska me oltiin koko ajan niin kuin yhteyksissä maailman, niin kuin Euroopan terveysviraston ja Maailman terveysjärjestön kanssa, ja me kuultiin, että tällaista nyt tapahtuu, niin meillähän oli kaikki jo kaivettu niin kuin suunnitelmat esiin, ja sitten kun se hälytys tuli, niin sitten laitettiin oikein kunnolla koneet käyntiin, ja siinä tosiaan kävi niin, että meillähän, jos nyt lähtee vähän sitä aikajanaa, niin
huhtikuussa tuli ne ensimmäiset hälytykset ja sitten Maailman terveysjärjestö kesäkuussa jo julisti pandemian. Mutta siinä tietysti siinä välillä me oltiin tehty jo tosi paljon hommia Suomessa ja mietitty, että miten niinku varustaudutaan. Meillä oli se hyvä puoli, että 2006 oli tehty pandemiasuunnitelma ja sitä oli kyllä niinku koko ajan ylläpidetty ja mietitty, että jos jotain tulee, koska kaikkihan tiesi, että jossain vaiheessa se tulee. Ja, no sitten meillä, jos ajattelee, että miten se sitten meni, niin miten, mitä eroaa nyt sitten tämä korona, niin korona liikkuu nopeammin. Ja siinä mielessä tässä pitää olla niin kuin tosiaan koko ajan hereillä ja tehdä niitä etukäteisiä ja ennakoida näitä tilanteita. Ja se todella ero sikainfluenssaan on se, että tämä liikkuu nopeammin. Meillä oli siinä sitten kuitenkin sitä aikaa, koska se meidän, jos pandemia julistettiin kesäkuulla, niin meillä sitten ensimmäinen aalto Suomessa, se voimakkain aalto oli lokamarraskuulla. Ja meillähän oli siinä vaiheessa rokotteet Suomeen saatu. Me saatiin niitä, niin kuin sanotaan, että muuta niin kuin kasaa kerralla. Ja sitten päästiin siinä lokamarraskuulla sen pahimman aikana jo rokottamaan. Ja se oli tietysti Suomen etu, että meillä oltiin hyvissä ajoin tilattu se rokote, vaikka sitäkin kritisoitiin, että mitä te nyt tällaista tilaatte, kun ei täällä ole vielä taudihäivääkään. Mm. Niin, se vaan tilattiin, koska me tiedettiin, että tässä ei hyvä heilu, jos ei sitä ole. Ja niin me saatiin sitten se rokote. Ja ensin ihmiset ei oikein niin kuin uskonut, että tämä on näin vakava juttu. Mutta sitten kun tuli kuolemantapaus ja nimenomaan nuori henkilö, ihan voi sanoa, että perusterve henkilö menehtyy, niin sitten ihmiset alkaa uskoa, että kyllä tämä taitaakin olla, että kyllä nuo taitaakin olla nuo terveysviranomaiset oikeassa. Ja niin me sitten koko ajan painettiin siinä siitä, voi sanoa, että huhtikuusta heinäkuuhun 2009 oli nimenomaan se rajoittamisvaihe, mutta sitten siinä vaiheessa, kun rupesi niitä tautitapauksia olemaan niin paljon, niin sitten lähdettiin niin sanottuun lieventämisvaiheeseen, eli alettiin sitten hoitaa sitä epidemiaa. Ja pahin aika oli todellakin lokamarraskuussa, mutta sitten meillä oli jo niitä rokotteita. Ja se aikaan sai sen, että meidän toinen aalto, joka tuli 2010 keväällä, se ei ollutkaan enää sitten niin paha. Esimerkiksi Tanskassa oli toisinpäin, että Tanskassa se toinen aalto oli pahempi. Mutta että kun kysyt, että mikä ero oli nyt näillä, niin, meillä oli vakavasta taudista kysymys silloinkin, mutta se liikkui hitaammin. Sitten siinä oli se hyvä puoli, että meillä oli niin kuin, tämä virus sinänsä oli hieman tämän kausi-influenssaviruksen oloinen ja se koostumus oli samantyyppinen, jolloin siinä oli helpompi tehdä sitten myöskin rokotetta ja sitten siinä oli myöskin, että siihen tehos lääkkeet. Mutta millaista on olla ministeri? Pitää tehdä tosi vaikeita päätöksiä, kun edessä on joku niinkin tuntematon asia. Ja nyt varmaan sitten tämä korona on ehkä vielä vähän tuntemattomampi kuin se sika-influenssa. Niin pelottaako tehdä niitä päätöksiä, kun ei oikeastaan ole vielä oikeita vastauksia mihinkään? Sanotaan niin, että totta kai päätöksenteko on aina sitä, että pitää, ensiksikin pitää valmistautua siihen, että kun ministeriksi lähtee, niin voi tulla tällaisia eteen. Ja siinä tietysti, kun miettii, siinä tietysti on apuna asiantuntijoita, mutta kyllähän se ministeri loppuviimeksi joutuu tekemään näitä päätöksiä sitten todella, sen jonkun pitää tehdä sitten loppupeleissä niitä päätöksiä. Ja kolikon kaikki 3,5 joskus pitää katsoa ja ne on vaikeita ne päätökset. Tässäkin oli tietenkin, kun on kysymys ihmisten hengestä ja siitä, että mitä tämä voi aikaansaada ja piti ennakoida. Mua tietysti auttoi hieman se ja aika paljonkin, että mulla oli sairaanhoitajakoulutus ja sitten myöskin ennakointitutkijana on toiminut. Eli mä niin kuin yritin koko ajan ennakoida sitä myös itse. Tietysti asiantuntijoiden apu, mulla oli asiantuntijoita siinä paljon apuna ja huippuvirkamiehet, että mä niin kuin sain koko ajan tietoa, missä mennään ja pystyi ennakoimaan sitä, että tässä voi tapahtua. Ja sitten ne tietysti ne, että mitä tässä pahimmillaan voi tapahtua. Ja siitä syystä se auttoi siihen, että sai niin kuin
pystyy tekemään niitä päätöksiä, mutta kyllähän se päätöksenteko on aina vaikeaa, mutta niin kuin sanoin, niin ministerien pitää pystyä tekemään sitten päätöksiä, koska sitä varten siellä se ministeriksi on valittu, ja kun tehtävä vastaanottaa, niin silloin pitää tietysti tietää, että voi tulla myös tällaisia tilanteita, että se ei ole se ministerin tehtävä pelkkää gloriaa, vaan pitää ihan oikeasti tehdä todella vaikeita päätöksiä. Tämä on varmaan asia, mitä mä luulen, että äänestäjätkin miettii ehkä ensi vaaleissa, että tavallaan nyt on sellainen vertailukohta, että kun sä päätät sun ehdokasta, niin sä mietit, että onko tämä se tyyppi, kenet mä haluan sinne päättämään sit siinä vaiheessa, kun on oikeasti joku niin kuin tosi tilanne päällä. Mutta käsitellään vähän tätä Uudenmaan sulkemista, koska se on tietysti ollut nyt kaikkien huulilla tänään. Kerro vähän niistä keskusteluista, joita eduskunnassa tästä käytiin. No sieltä tietysti paljon on keskusteltu, ja aina sitten kun tehdään tällaisia päätöksiä, niin pitää aina tarkkaan harkita, että se lääke ei olisi vakavampi kuin sairaus. Ja esimerkiksi tässä tilanteessahan tietysti paljon keskusteltiin. Mä henkilökohtaisesti olen rajoittamisten kannalla, kyllä, mutta ne pitää tietysti täsmätä oikeisiin paikkoihin ja olla hyvissä ajoin. Ja en missään nimessä nyt kritisoi mitään päätöksentekoa, mitä tähän mennessä on tehty. Sen arviointi on sitten myöhemmin. Ja mä ymmärrän oikein hyvin, niin kuin mä oon sanonut hallituksen väelle, että mä niin kun on todella teidän mukananne ja annan sen kaiken avun, mitä tarvitaan. Että jos musta jotain hyötyä on, niin kaiken saatte tiedon käyttöön. Koska se sellainen poliittinen päätöksenteko on vähän niin kuin eri asia, kun mietitään sitten näitä tällaisia niin kuin terveyspuolen päätöksiä. No, tässä on rajoitettu nyt sitä Uudenmaan liikennettä. Mä kannatan rajoituksia ja vielä sanon, että ei tässä vielä kaikki, että varmasti vielä joudutaan rajoittamaan, mutta pitää tarkkaan miettiä ne vaikutukset. Eli mä pidän tärkeänä sitä, että ensiksi mietitään ne kaikki vaihtoehdot ja mihin se päätös perustuu. Sitten pitää miettiä, mitä siitä seuraa ja ne kaikki vaihtoehdot. Ja sitten antaa tarkat yhteneväiset ohjeistukset. Että se on niin kuin, ne on niin kuin oikeastaan voi sanoa, että tällaiset pääsäännöt, mitä tuossa pitää tehdä. Ja me keskusteltiin eduskunnassa hyvin paljon tästä tilanteesta, että onko järkevää yhtä aluetta rajata. Mutta on päädytty, että kyllä on. Mutta nyt pitää tarkkaan miettiä sitten, että miten esimerkiksi lentoliikenteessä, miten esimerkiksi Ruotsin rajat, miten nämä kaikki meidän niin kuin meitä ympäröivät rajat, miten ne huolehditaan, että sieltä ei pääse sitten niin kuin tauti leviämään. Tästä on nyt jo esimerkiksi Lapista kuulunut, sairaanhoitopiiristä on kuulunut sitä avunpyyntöä, pohdintaa siitä, että mitä pitäisi tehdä. No sitten tietysti on kaikki, nyt pitää seuraavaksi miettiä sitten, että miten liikkumista, pitääkö sitä rajoittaa jotenkin vielä enemmän, koska niin se vaan pakkaa olla, että aina se ei riitä se suositus, vaan pitää myös määrätä. Ja kyllähän se, musta tuntuu, että ihmiset on kyllä hyvin nyt ymmärtänyt tätä asiaa, mutta että sen niin kuin vahvistamiseksi voidaan tarvita vielä enemmän rajoittamisia, mutta ne pitää tarkkaan harkita. Miten se tarkoittaa, kun sä sanot, että enemmän rajoittamisia? Puhuuko sä niin kuin vaikka ulkona liikkumiskiellosta? No se pitää varmasti harkita, mutta että en sano nyt, että sitä nyt tässä vaiheessa kannata, vaan nyt pitää olla niin kuin koko ajan miettiä sitä, että mitkä ne oli, että onko niin kuin jotain vielä tekemättä. Ja onko vielä jotain semmoista, että kun nyt huomataan, miten ihmiset käyttäytyy, niin onko esimerkiksi, nyt pitää nopeasti arvioida sitä, että onko tuosta ollut hyötyä tuosta Uudenmaan rajoittamisesta. Ja enkä missään nimessä ota nyt tässä vaiheessa kantaa täältä käsin, että nyt pitää tehdä sitä ja sitä, vaan tuen sitä, että nyt katsotaan vaihtoehtoja vielä, että mitä vielä pitää tehdä. Että ei niin kuin ajatella, että se olisi tässä nyt, koska meillä saattaa monta kertaa käydä niin, että mä ajatellaan, että no niin, nyt on nämä kaikki tehty, niin nyt tämä riittää. Ei, vaan tätä pitää koko ajan seurata ja seurata myös ihmisten käyttäytymistä. Pitää myöskin sitten varautua. Mä oon puhunut tällaista taisteluväsymyksestä, turnausväsymyksestä, että
sitten saattaa tulla myöskin niitä, että ajatellaan, että no, että tuota, nyt tämä riitti mulle. Mutta mä niin kuin vahvistan ihmisiä siinä, että kyllä kannattaa näitä ohjeita kannattaa noudattaa. Ja nämä on tehty nimenomaan juuri sinun parhaaksesi, meidän kaikkien parhaaksi. No, tosi monille on ollut vähän päänsärky se, että mökki tai joku toinen kakkosasunto on jäänyt nyt sinne maakuntarajan toiselle puolelle. Niin miksi on nyt tosi tärkeää, että ihmiset ei ampase sinne mökeillensä, kun siellähän ne just olisi enemmän eristyksessä kuin täällä kaupungissa? No tässähän on tietysti, tämä on hyvä kysymys, koska mullekin on tullut paljon sellaisia kommentteja, että eikö me oltaisi täällä, eikö meidän olisi paljon mukavampi olla täällä meidän mökkipaikkakunnalla, kun täällä me saadaan apua naapureilta ja sitten meidän on täällä paljon enemmän tekemistä kuin se, että me tullaan sinne Helsingin keskustaan pieneen kerrostaloasuntoon. Mutta että, tässä on nyt kuitenkin tavoite se, että me pystytään rajoittamaan tätä sairauden liikkumista ja myöskin sitten, jos ajatellaan pieniä, vaikka nyt ajatellaan näitä pieniä mökkipaikkakuntia, niin sen terveydenhuollon avun saaminen sitten, niin sekin saattaa olla sitten, siinä saattaa olla vaikeuksia. Että siinä on niin monta tekijää, mutta mä ymmärrän oikein hyvin nämä kysymykset, mitä mulle tulee, mutta mä yritän aina perustella niitä sillä, että tämä on nyt kuitenkin hyväksi arvioitu näin. No, ennen kuin me päätetään tämä keskustelu, niin mä haluaisin vielä hetken puhua ihmisten jaksamisesta. Mä luulen, että ihmisten henkinen kestävyys kriiseissä on asia, jota on käsitelty vielä tässä vaiheessa tosi vähän. Mä luulen, että aika moni voi kokea, että ei oikein kehtaa valittaa ahdistuksesta, kun kuitenkin ihmiset on niin kuin hengityskoneissa ja tuhansia kuolleita ympäri maailman. Mitä me voitaisiin tehdä tämän eteen? Joo, se on kyllä, niin kuin olen monesti sanonutkin, että mä olin itse silloin siinä sika-influenssatilanteessa, niin mä olin oikeastaan 1,5 vuotta siinä. Ja edelleenkin olen yhteyksissä henkilöihin, joiden kohdalla jäi haittavaikutuksia. Niin kyllä mä sanoisin ensiksikin tästä meidän niin kuin resilienssistä, että mä olen niin kuin ylpeä suomalaisista siitä vuosien varrella, että aina on löytynyt sitä yhteisöllisyyttä, sitten aina on löytynyt sitä turnauskestävyyttä. Ja sitten aina on myöskin sitä sisua löytynyt. Ja sitähän sanotaan, että sisukkuus alkaa siitä, kun periksiantamattomuus loppuu. Eli mä luulen, että me joudutaan ottaa vielä sitä sisukkuuttakin käyttöön aika monia. Ja kyllä tällaisen niin kuin resilienssin, puhutaan kriisinkestokyvystä eli resilienssistä, niin sen ihan perusjuttu on se hyvä kunto. Eli mä niin kuin kannustan ihmisiä, että syökää monipuolista ruokaa ja sitten kannattaa sitä kunnostansa pitää hyvää huolta. Se, että nyt kun voi, ainakin vielä voi kulkea ulkona lenkillä, niin kannattaa tehdä, mutta myöskin sitten ihan siellä kotona voimistella ja pitää kunnosta ja nimenomaan myöskin sitä henkisestä kunnosta sitä yllä. Sosiaaliset suhteet on hurjan tärkeitä ja sitten tällaista, niin kuin, että lukea kirjoja ja hyvä kirja, mikä on jäänyt sinne hyllyyn, niin vielä kaivaa sitä sieltä ja lueskella. Ja sitten myöskin niin kuin ylläpitää, niin kuin ymmärtää se, että kyllä tästä selvitään. Ja tämä on pitkä juoksu. Mä oon sanonut, että 100 kilometrin matkalta on vasta sentti kuljettu. Että siltä pohjalta lähtee miettimään tätä. Ja Pohjanmaalla on sellainen hyvä sanonta, kun sanotaan, että loppui sekin, kun aina satoo. Ja mä kanssa olen aivan varma, että kyllä tämä sade tästä kohta loppuu ja jossain vaiheessa loppuu. Nyt on tärkeää se, että pitää sitä henkistä kuntoa. Mutta sitten sanon myöskin sen, että ei pidä niinku vähätellä sitä kenenkään tuntemuksia. Ja sen tähden on hyvä, että on näitä tällaisia palvelevia puhelimia ja että kaverit soittelee ja ja siellähän saattaa olla just nämä riskiryhmissä ja yli 70-vuotiaissa ja muissa riskiryhmissä saattaa olla sellaiset, jotka on jo lähtökohtaisesti yksinäisiä. Niin nythän tämä vain pahentaa sitä sitten. Ja se kaverin soittaminen ja tällaisen, ja puhutaan ihan tavallisista asioista. Sen sanoisin, että ihan siellä perheissäkin, kun ollaan etätöissä ja on niitä etäopiskeluoppilaita siellä ja opiskelijoita, niin siellä saattaa tunteet vähän kuumentua, mutta harjoitetaan niitä sellaisia tavallisia asioita, puhutaan tavallisista asioista ja tehdään kaikkia mukavaa. Ja
todella niin kuin mietitään sitä, että mitäs me sitten tehdään, kun tämä on ohitte, niin mitä unelmia me toteutetaan sen jälkeen? Hyvä, tämä oli inspiroiva loppu. Kiitos paljon Paula Risikko, kiitos myös Jussi Päivänsalo ja kiitos kaikki kuuntelijat. Onko Uudenmaan eristäminen vaikuttanut sun elämään ja miten? Kerro meille kokoomuksen Facebook-sivulla tai missä tahansa sosiaalisessa mediassa hashtagillä poikkeusajan podcast. Vanha sanontakin menee, että ei yö niin pitkä, ettei päivä perässä. Just nyt eletään tiukkaa eristysaikaa ja mä tiedän, että tämä ottaa monilla koville, mutta ennen pitkää tämä helpottaa. Tämäkin kausi meidän elämässä tulee menemään ohi, mutta siihen asti meidän kaikkien täytyy tehdä kaikkemme, että pidetään mahdollisimman moniturvassa. Seuraava jakso Poikkeusajan podcastia ilmestyy torstaina. Tuu kyytiin taas silloin.